Mun nimi on tosiaan Esa-Pekka Keskitalo ja mä oon kehittämispäällikkö ja tulen Kansalliskirjastosta. Ja mullakin on tänään ATT-hattu päässä ja mä teen puolet aikaa avoin tiede- ja tutkimushankkeessa tällä hetkellä projektia, joka liittyy tutkimusaineistojen pitkäaikaissäilytykseen. Ja tarkoitus on, että tuossa vuonna 2017 meillä on tämmöinen palvelu käytössä. Se on kansallinen palvelu, jossa säilytetään tutkimusdataa ja silloin puhutaan selvästi yli 10 vuoden säilyttämisjaksosta ja mietitään siihen liittyviä haasteita. Ja toisen puolen aikaa mä teen Kansalliskirjastossa, joka on siis se mun vakituinen työpaikka, hanketta nimeltä Tajua, eli tieteen tuotosten avoin julkaiseminen. Se liittyy tähän avoin tiede- ja tutkimushankkeeseen myös, on OKM:n rahoittama, ja siinä tehdään sanotaanko monia pieniä asioita, joilla pyritään kehittämään Kansalliskirjaston palveluita, jotka liittyy avoimeen saatavuuteen, open access siinä sitten myös avoimeen tutkimusdataan ja tutkimusdatan hallintaan. Ja mun taustavirka on digitaalisen aineiston pitkäaikaissäilytyksen ja elektronisten vapaakappaleiden puolella. Ja tähän aikaisemmin käytyyn keskusteluun viitaten vielä sanon, että jos teillä on tämmöisiä nettiaineistojen pitkäaikaissäilytykseen liittyviä tarpeita, kysymyksiä, ongelmia, niin Kansalliskirjastoon esimerkiksi minuun saa mielellään olla yhteydessä, että me voidaan tehdä asioita ainakin sen ikuisen säilyttämisen kannalta ja voidaan ehkä neuvoa myös siinä, että millä tavalla semmoista vähemmän ikuista säilyttämistä voidaan lähestyä. Ja se, mitä me nyt tämän metadatan ja metatiedon ja tutkimusaineistojen kuvailun kanssa pyritään tekemään, on se, että ei olisi näin, vaan olisi näin. Eli mä oon ottanut tuohon esimerkiksi nyt tämmöisen skemaattisen kuvan ihan tavallisesta tieteellisestä artikkelista. Ja tieteen puolella, tieteellisen julkaisemisen puolella, meillä on hyvin selvät sävelet siitä, että millä tavalla tieto tuodaan määrämittaiseen muotoon niin, että se on helposti kaikkien ymmärrettävissä. Me ei ehkä hirveästi varsinkaan tutkijat kirjastossa enemmän tutkijat ajattele, että tässä nyt on metatietoa hirveästi tuotetaan, mutta kaikki sellaiset asiat, kun valitaan artikkelille nimeä, kirjoitetaan sinne tekijöiden nimet, mietitään mihin järjestykseen ne tulee, kirjoitetaan abstraktia, annetaan DOI-numeroita ja muuta. Kaikki tämä on sitä metatietoa, eli ne teistä, jotka täällä on tutkijoita, olette työskennelleet metatiedon kanssa jo hyvin kauan aikaa, tässä ei ole siinä mielessä mitään uutta. Ja ne, jotka on kirjastoista, niin niillä tässä on vielä vähemmän mitään uutta. Eli nyt kysymys on oikeastaan siitä, että miten näitä koeteltuja käytäntöjä sitten ruvetaan soveltamaan tutkimusdatan puolella. Eli siellä tutkimusdatan laajamittainen jakaminen on tietenkin tullut mahdolliseksi vasta siinä vaiheessa, kun se on muuttunut digitaaliseksi ja on tullut tietoverkot. Sitä ennen se oli hyvin hankalaa, ellei mahdotonta, ellei mennyt suorastaan paikan päälle katsomaan. Eli tässä eletään vielä siinä mielessä muutosvaihetta ja sitä varten on vielä käytännöt, sanotaanko, syntymässä tässä vaiheessa. Eli tämä on se ongelma. Me voidaan tehdä hirveän kiva ja siisti paketti tutkimusdatasta, missä meillä on ihan kaikki, mitä ikinä seuraava tutkija voi kuvitellakaan kaipaavansa siinä mukana. Mutta ilman sitä metatietoa me päädytään siihen, että meillä on paketti ilman nimeä, meillä on säilykepurkki ilman etikettiä. Ja me voidaan avata se paketti ja me voidaan avata se säilykepurkki kerran ja katsoa, mitä siellä on. Mutta tässä tullaan taas siihen, että kuinka hankalaa tämä on kaikille osapuolille, kuinka paljon siihen menee aikaa. Mitä parempi metatieto siellä on, se on parempi sille tutkijalle, joka sen on tehnyt, ja se on parempi sille tutkijalle, joka sitä käyttää. Tutkijalle, joka sen on tehnyt sen takia, että se on myös markkinointia, eli hyvä metatieto myy sitä dataa, ja sitä kautta varmaan tulevaisuudessa tämäkin tulee olemaan osa tutkijan profiilia, tutkijan meritoitumista, tutkijan prestiisiä, että datatkin ovat asioita, joita siltä tutkijalta tai tutkimusryhmältä käytetään paljon hyväksi. Ja tietenkin säästetään sen toisen tutkijan, joka haluaisi uudelleen hyödyntää aineistoa, säästetään sen aikaa, että näkee heti päältä,
onko aineisto minulle hyödyllistä vai eikö se ole minulle hyödyllistä. Eli pyritään tähän. Tässä on pähkinäpurkki. En muista enää, miksi tämä kuva on vihreä, se ei ole tarkoitus. Mutta purkki on läpinäkyvä, nähdään jo sieltä, että mitä siellä on sisällä. Ja on kerrottu sitten tärkeitä asioita tämmöisellä täsmällisellä tavalla. Kaikki tiedetään heti päältä, että tuossa on tavaraseloste ja voidaan lähteä sitä lukemaan. Ja opitaan sieltä muun muassa, että saattaa sisältää jäänteitä pähkinästä. Ja tämä, niin kuin sanottu, tämä tuolla julkaisupuolella meillä toimii varsin hyvin. Meidän kaikki tietokannat, kaikki tieteellinen julkaisemisen ja sen käyttö oikeastaan perustuu siihen, että meillä on metatietoa. Me ei lueta artikkeleita läpi miettien, että mistähän tämä, onkohan tämä minulle hyödyllinen, vaan me silmäillään niitä. Ja tiedetään, mistä kohtaa artikkelia yleensä alusta ja lopusta löytyy niitä tärkeitä asioita. Ja vielä sitä ennen me tehdään tiedonhakuja erilaisiin tietokantoihin ja siellä jo hylätään paljon artikkeleita, johon me ei ajata tuhlata aikaa. Ja kaikki perustuu siihen, että meillä on hyvää metatietoa. Ja tämä on tosiaan se niin kuin lähtee siitä, että me pystytään raakkaamaan asioita, eli oikeastaan, että me tiedetään, mitä se aineisto ei ole. Eli pystytään tämmöisellä yleissilmäilyllä tekemään arvioita asioista ja sillä tavalla päättämään sitten, onko tämä minulle hyödyllistä. Eli tätä kannattaa aina lähestyä sen kohdeyleisön kannalta, vaikka se on hyödyllistä myös itselle. Mä oon usein käyttänyt, kun puhun tästä digitaalisesta pitkäaikaissäilytyksestä, esimerkkinä meidän valokuvia. Kun niitä nykyään on niin kovin helppo ottaa ja niitä on niin kovin helppo säästää, se yleensä johtaa siihen, että me ei oikein tiedetä, mitä valokuvia meillä on. Ja muutaman vuoden kuluttua me ei enää muisteta, ketä ne ihmiset niissä valokuvissa on. Eli tieto niin kun rämettyy ihan hirveän helposti. Tutkijat varmaan tietää tämän sanomattakin, mutta tässä mielessä metatiedosta, kuvailusta, asioiden järjestyksessä pitämisestä on hyötyä myös ihan omissa prosesseissa. Mutta ennen kaikkea sen kohdeyleisön kannalta tämä metatieto on tärkeä asia. Eli millä tavalla ihmiset tunnistaa sen, että mikä heitä kiinnostaa. Sitten tulee semmoinen tarkempi tutustumisen vaihe, eli ymmärretään täsmällisesti, mitä se tutkimusdata on, koska siellähän on hyvin monta sudenkuoppaa, mitkä sitten saattaa johtaa siihen, että data ei kuitenkaan tarkemman tutkimuksen jälkeen ole käytettävissä. Ja jos puhutaan artikkeleista, tämä vaihe on vielä silleen, että okei, luetaan, mutta kun ruvetaan puhumaan datasta, jonka näkeminen tai analysointi tai visualisointi saattaa vaatia sitten aikamoisen rupeamisen, ennen kuin, jos se on hyvin, hyvin teknistä, vaikka numeerista dataa, ennen kuin siitä niin kuin saa mitään sellaista analyysiä irti, jonka perusteella huomaa, että ai ei, en etsinytkään tätä. Eli tämän tyyppisten aineistojen kohdalla tällä metatiedolla on vielä suurempi merkitys, koska ihmissilmä ja tämmöinen lukeminen ei auta sitä päätöksentekoa. Ja tähän liittyy tämä oikein käyttäminen, eli sieltä löytyy tiedot kaikista muuttujista, löytyy tiedot siitä, mitkä on tämän aineiston vahvuudet, heikkoudet ja näin poispäin. Ja sitten semmoinen tylsä asia kuin hallinnolliset metatiedot, eli saanko minä nyt käyttää tätä aineistoa, jos en saa ihan tältä seisomalta, niin keneltä pitää kysyä lupa ja näin poispäin. Ja näin. On kolme asiaa, että sitä pitää olla sitä metatietoa ja sen pitää olla tietenkin oikein. Pitää miettiä sitä kohdeyleisöä, kenen minä haluaisin käyttävän tätä aineistoa, millä tavalla he lukee ja lähestyy tätä aineistoa. Ja sitten on tämä standardisuus, eli me voidaan kirjoittaa tietysti elegantti essee aiheesta, mutta niin kuin nähtiin siitä artikkelimetaforasta, niin se, että meillä on näitä käytäntöjä, miten asioita tiiviisti ja määrämuotoisesti ilmoitetaan, niin siitä on ihan hirveän paljon hyötyä. Ja tähän nyt en
pysähdy sen enempää, eli meillä on se kuvaileva metatieto, eli mitä se aineisto itsessään on, hallinnollinen metatieto, kuka sitä saa käyttää, kuka sen omistaa, mitä rajoituksia siihen liittyy, minkälainen historia sillä datalla on. Ja sitten on rakenteellinen metatieto, mikä kertoo esimerkiksi, että tässä paketissa on nyt Excel-taulukoita, joissa on se data, ja sitten tässä on ohjeita sen käyttämiseen, ja tässä on vaikka niitä artikkeleita, jonka sen datan perusteella on tehty. Ja julkaisuja on kuvailleet, ja sitä metatietoa tuottaa erilaiset tahot. Et aika usein siinä on sitten metatiedon asiantuntijat, eli kirjastolaiset mukana sitä tekemässä. Ehkä tulevaisuudessa tutkimusdatankin suhteen näin voidaan menetellä, mutta tällä hetkellä on aika semmoinen lamaannuttava ajatus, että lyödään niin kuin kasa vaikkapa niitä Excel-taulukoita käteen ja sanotaan, että luetteloippa tuo. Eli sillä tutkijalla on ihan hirveän suuri rooli ja täytyy nyt pyytää, niin kuin, että tästä tulee vähän tämmöistä lisätyötä nyt tutkijoille. Sitä ei ainakaan tällä hetkellä mahda mitään, mutta että tutkijaryhmä on se ainoa taho, joka niin kuin pystyy tällä hetkellä niin kuin tekemään tätä metatietotyötä hyvällä tasolla. Ja tämä on sellainen asia, mikä pitäisi ainakin miettiä esimerkiksi tutkimusten suunnittelussa. Että tämä on asia, johon pikkusen tulee menemään aikaa. Ei paljon, mutta eikä siitä tietenkään tule pääasia, mutta se tulee olemaan asia, johon kuitenkin menee aikaa. Ja täällä puhuttiin sitten tutkimuksen avaamisesta jo prosessin aikana. Sama juttu metatiedon suhteen. Säästää itseään ja muita, jos miettii sitä ihan sieltä tutkimusdatan hallintosuunnitelmasta alkaen, koska jälkikäteen näiden asioiden tekeminen on hirveän vaikeaa. Me ollaan tässä pitkäaikaissäilytyshankkeessa nyt pilotoitu aineistojen viemistä pitkäaikaissäilytykseen, ja siinä tulee semmoiset, kukahan tämän ohjelmiston nyt silloin 2007 kirjoitti, että täytyypä miettiä, ja missähän se dokumenttipaperi onkaan, ja täytyypä miettiä, ja Elsevieriltä on kysytty, että saako artikkeleita laittaa sinne pakettiin mukaan, Elsevier ei vastaa. Eli kun nämä kaikki asiat koko ajan pitää mielessä, niin selviää paljon helpommalla. Ja tämä on niin kuin osa sitä tutkimustiedon hallintaa, ja sen pitäisi olla semmoinen aika arkinen osa, ja toivottavasti siitä harjoituksen myötä tulee myös helppo osa. Tässä on mulla nyt vain yksi esimerkki siitä, mitä se metatieto nyt voi olla, eli tuossa on Dublin Core metatietoformaatin kentät. Niitä on 12, ne on hyvin yksinkertaisia, pitää olla tekijä, voi olla tunnisteita, voi olla joku nimi, tutkimusdatalla ei välttämättä aina ole, erilaisia kuvailevia asioita, erilaisia teknisiä asioita ja sitten nämä oikeustiedot. Eli tämä on niin kuin yksinkertaisemmillaan se, mitä se voi olla. Sitten se voi olla tämmöistä, ja tämän takia mä en nyt pysty tästä enempää puhumaan, koska tämä tietysti vaihtelee hirveästi tutkimusaloittain, mutta tässä on tämmöinen yhteiskuntatieteellisen alan metadataformaatin DDI-esimerkki. Näette, tuossa on kenttien nimiä, siinä päästään kommandista conceptual variable referenssiin, että niitä riittää ja ne on monimutkaisia. Ja tämmöisiä saattaa teidän tieteen alalla olla, saattaa olla, että ei ole. Näitä on paljon ABCD:stä, XYZ:aan. Ja tarkoitus on tietenkin, että käytetään sitä, mikä on kenellekin hyvää. Ja niin kuin tuossa tuli mainituksi, niin meillä Kansalliskirjastossa on nyt semmoinen osana tätä Tajua-hanketta, tehdään tämmöistä kuvailutyökalua. Niin kuin ymmärrätte, se ei voi nyt sieltä ABCD:stä XYZ:aan kaikkea tukea alkuvaiheessa, mutta me mietitään nyt rauhallisesti ja konkreettisia tapauksia miettien, että millä tavalla tätä tutkijoiden metatiedon tuottamista voitaisiin paremmin tukea yksinkertaisten käyttäjille helppojen työkalujen avulla, että sieltäkin tulee jotakin tähän kohti. Mutta metatieto on ystävä. Kiitos. Onko tähän liittyen jotain kysyttävää? On puhuttu myös kuvailutiedon automatisoinnista, niin minkä verran näet mahdollisuuksia, että sitä voisi tuottaa automaattisesti vai onko tämä puhtaasti käsityötä? Siihen liittyy oikeastaan kaksi asiaa. Tietysti niin kuin
tekstin automaattinen annotointi. Me ollaan ikävä kyllä Suomessa hirveän vähän oikeastaan missään siihen niin kuin lähdetty, että sitä käytettäisiin hyväksi. Että se on nyt meillä kirjastossa on otettu yhdeksi asiaksi, että ruvetaan nyt oikeasti miettimään, että millä tavalla tämmöisen niin kuin ihmisluettavan tekstin, sieltä on nykyaikaiset koneet kyllä sieltä löytävät ne oleelliset asiat ja oleelliset asiasanat, että sitä kohti voidaan mennä. Sitten kun mennään numeeriseen dataan, niin se metatieto ehkä on vähän niin kuin sen metatiedon tuottaminen tuntuu äkkiä ajatellen vähän haasteelliselta. Sitten sen datan analysointi, kun ne metatiedot on kunnossa, niin sitten toimii varmasti oikein hyvin ja paremmin tämän automaattisin menetelmin. Ja tämä linkittyminen on yksi tärkeä osa, minkä Ville mainitsi, tämä ATTX, eli avoimen tai linkitetyn datan ja mielellään avoimen linkitetyn datan tuottaminen, jolloin nämä tietomassat saadaan liittymään toisiinsa, mikä on tietyllä tavalla myös metadataa, että ne liittyy tiettyihin konteksteihin, että se auttaa niiden ymmärtämistä. Okei, no tuossa oli kysymys. Voinko mä heittää tämän? Joo. Hei, Harald Höckästet, Svenska litteratyrsällskapet. Miten nämä siis kerätään, nämä tutkimusaineistot? Pitääkö tutkija niin kuin ladata ne johonkin vai kerätäänkö ne automaattisesti jollain niin kuin apilla tai systeemillä? Jos sä puhut niin kuin ihan tutkimusdatan tallentamisesta, niin se on tietysti ensikädessä tutkimusryhmän pitää miettiä, miten he haluaa sen asian kanssa menetellä, että mitään pakkoa tai velvollisuutta toimia tietyllä tavalla ei ole. Ja tulee on tosiaan näitä kansallisia palveluita, IDA avaa palvelut, joihin näitä voi viedä, että siitä voi niin kuin lähteä menemään sitä kautta, ja sitten eri organisaatioilla on näitä omia palveluitaan. Ja sitten kaiken tämän päälle, tämä koskee niin kuin tällaista kuranttia toimintaa, että kun tutkimus valmistuu ja datasta tehdään tämmöinen julkinen setti niin, tai talletettava setti, niin mitä sille tehdään. Ja sen jälkeen tulee vielä tämä pitkäaikaissäilytyspalvelu, jota mä sitten teen. Ja siinä on vielä niin sanottu hallintamalli auki, eli mikä se prosessi on, että miten sinne aineistot menee ja valitaan, mutta se tulee tässä lähikuukausien aikana päätettyä. Mutta sanotaanko silleen, että täällä kyllä tutkija nyt kannattaa miettiä tätä itse, että niin paljon kuin organisaatiotkin tämän asian kanssa töitä tekee, niin tutkija sen tietää, milloin on oikea aika ja mitä viedään. Että nämä asiat täytyy sen tutkijan tai tutkimusryhmän kyllä itse niin kuin miettiä.